full boosted pops of energy, laughing out loud, not impressed, no double digits. All right, man. Like, you don't bring anything to this channel. Get your little ugly looking loose gut out of here, right? Go play on your little Nintendo 64. Right? Go grab your little Game Boy, your little Virtual Boy. Go in there and put the little red goggles on and go, wow, this is real cool, right? Like, get the hell out of my, get out of my channel. You're not a Champions Club member. You're an out of shape, 4'2", nothing, 9-year-old kid who wants to be the best in Fortnite, and that is a pathetic dream of yours, all right? Get the hell out of my channel. You ain't nothing. I'm everything. You're looking at the best. You're looking at the two-time. You're looking at the greatest video gaming champion in the online gaming community. Don't get him mistaken, right? Don't get him mistaken. See ya. Thanks for the $5, stupid dum-dum. Idiot. See ya. Coming over here. What? Oh, I got him anyway. Me. Okay. Okay, oh, he's jumping. He's a. One more. Outside or in? Outside and. Bye. Oh! Wait, Jack will die. Holy. Oh, dude. He shot me. Oh, more. Oh. No! Dude. I give up. I can't play a video game, dude. I'm gonna cry. Dude, oh my God. What are these games, dude? Oh my God. I had no vest and yet. Mä oon yksin täällä. Tohon tulee. Ai, täällä on auto! Missä? Tulee tänne latentiin. Ei, se tulee tänne kraatteriin! Abort! Ei, jää tohon. Okay. Ei jääkään! Ei, kun niitä on monta! Sos! Tää on aivan hirveetä! Ne meni tonne taloille, mihin meidän piti mennä. Mä oon nyt yksin täällä kraatteessa. Ei tule minä! Sun kanssa miten kävi viimeks? Nyt lähetään helvettiin täältä. Miten niillä on 2 autoa jo? Mitä? En mä tiedä, meidän on pakko lähteä pois. ちょっと、这是沙小，这三小，哎，干！我去你妈的垃圾吧！我去，这三小，干我被锁哎！什么不寻常的游玩动作？嘿，对，呀，我干！Call. Ei, otetaan heti rehti. Aukos varjot. Mun pitää aukos. 2. Sama. Vittu, mä hyppäsin vahingossa tänne veteen. Ei Samsa. Mä en pääse ehkä. Vene vasemmalle. Hei, mennään vasemmalle taloille. Eikö sinne menee. Siellä on just yksi. Onks varma? On. Ei vittu, mä oon oikeesti täällä veneessä. Ota se vene. Missä se on? Mitä tässä? Okei, mä yritän leijällä. Ehtää niin aivan vitu. Vasemman puolessa rannassa on vene. Miten Samsa, miten näin päästään? En mä tiedä, mä yritän nyt päästä. Mä tipun tänne veteen. Mä tipun oikeesti tänne. Mä oon täällä vedessä. Mitä helvettiä tässä tapahtuu? Ollaan pelattu 10. Aivan. Ei juokaa.
kautta. Ei siis... mä tässä on vielä sen mäkään. Ei hyvää ne aika. Nyt otetaan toi vene tuosta. Ei joo, mutta se koko tunnelma. Se on vaan se. Me ei tsäks sitä syydetä näkyy. Mie eri kara? Se on hito kara miten mun konottee nukana kore. Ore nottee jo. Tatsi nori. あ、見えなかった。マジウケるわ。それさ、どっちに判定があると思う、これ。ああ、なるほど。じゃあやってみていいよ。ไอ้เหี้ยเต๋อจริงตายเฉยมันเจ็บเมื่อกี้มันเจ็บมากไอ้เหี้ยกูจะไปโดนไป3ทีแล้วเกมหน้าโดนแดดแน่ไอ้เหี้ยกี่นัดวะให้จะนัดเดียววะไม่ผมยิงตุ่มทะลุต้นไม้ไปอ่ะใช่เหรอเออโอเคมาตุ่มเพราะแล้วก็ได้มิสซ่าออโต้240 katsojaa just äsken näki tuon ehkä 10,000 katsojaa. Ei saakeli. Siis mä en tiedä, olisinko mä edes onnistunut noin vammaisessa hypyssä, vaikka mä olisin yrittänyt. Niin no. Ei ne rykkönen. Mä en mene hakemaan lisää viinaa, ei tätä pysty kattoo selvinpäin. Mulla tulee puhelimeen palautetta, että naurattaa ihan vitusti. Okei. Okay. Sattuuhan sitä. Hei, mulla on tää... Ykkönen. Okei, okay, mulla on ykkönen. Nyt tehdään tää. Askeleita! Ei kun sä taitsu, sori. たぶんこれスクリーム経験してるクラッチくんでも見たことないんじゃないかな。いやあるある絶対ある。いやないと思う。いやない、ありとあらゆるパターン見たから。いや多分ないよ。もう驚かんよそんな。右上がって左か。これはやべえな。これはえ脱いだ。いやごめん、本当は2枚継ぎ足した。いやだよ。でも三枚はあった。三枚は。これでも結構珍しい。Ooh, he's good. แล้วสวิตไม่ได้เล่นครับคุณผู้ชมโอ้โหวัดเลยวัดเลยมันยอดว่ะโอ้ไก่เซ็งนะตอนนี้นะครับคือเอาจริงๆนะมันก็ต้องแก้เกมกันไปนะเอออย่างที่ผมบอกไปนะครับยังไงมันก็ต้องแก้เกมครับคือต้องแก้เกมกันให้ได้ครับว่าอะไรยังไงนะฮะมึงยิ้มอะไรกับมึงยิ้มอะไรใช่ไหมชั้นเส้นตัวที่สุดแล้วกันさあ起きた忍びが起きたけどこれはきつい。お疲れ様です。おーレーザーはアモノトがダウン取った。さあもしれ持ってっか。アモノト強い、アモノト強い、アモノト強い、強すぎる。ただ向かう先には5番チーム優勢だった。8番チーム2人ダウン取られる。うわアモノトが強すぎる。ゴークリもダウン。あそこはまたそこをチェックアウト。Super, że jako moto pali przez ścianę, nie? Haha! Patrz na mój ten! Patrz na mój stream teraz na deadcam, kurwa! Kurwa, zabierz to, kurwa! O ja pierdolę, co za bzdura, kurwa! Ja pier... To ten sam ci zabił co mnie, jakiś pierdolony lagu. PUBG! Ne zaman kanka senin doğum günün? Selam. Kankam, haydi! Kankam! Kanka ne diye alacaksın? Kankam yaradanın...
ne bana lütfederse ben de onu sana vereceğim. Kanka o zaman 18 Ekim. 18 Ekim'de ben sana 18 Ekim Ekimler dize kadar Yağız gel bize kadar. Hadi bakayım. Tamam. Nasıl kankam? Kankam? Nasıl kanka? Lan denna kwa kwa la demo. Ala. Kwa hok pet bong. Aba. Sai ya, 110, 100, 1000, 10,000. เมื่อไหร่กู 600,000 พอหลวงเกียร์เกียร์แค่ร้อยนั่นร้านเลยหกร้านเลยวะแสนวะโอ้ยบนหน้ากับมอว์จกไก่จกไก่ยี่ตายเมชิ้นてるな。